Powerin osake koki kyllä tänään aikamoisen romahduksen pörssissä. Osake päätyi päivän lopuksi miinus 26,47 prosenttia. Vielä tiistaina oltiin 30 eurossa ja 90 sentissä ja nyt keskiviikkona päädyttiin sitten 22 euroa ja 72 senttiä. Viimeksi Kempoweria on saanut näin halvalla 23 vuoden tammikuussa ja ensimmäisen kerran Kempowerin osake puhkasi hinnan 22 marraskuussa. Aikamoista vuoristorataa on kyllä siis ollut. Käydään nopeasti läpi vähän näitä Kempowerin lukemia, mitkä ehkä sitten loppujen lopuksi vähän pelästytti sijoittajat, ja vähän sitten loppuu jonkinlaista analyysiä Kempowerin nykytilanteesta. Huomioiden aina, että minä, Jussi Halme, jonka kanavan olette toivottavasti laittaneet jo tilaukseen, olen täysin harrastelija, YouTube-mahdollinen viihdyttäjä, yritän viihdyttää, en minkäänlainen osakeanalyytikko. Tämä on kaikki vaan huumoria, oikeet ihmiset tekee oikeita analyysejä, minä teen vain tämmöistä YouTube. Kempaurin kauden voitto viimeisellä vuosineljänneksellä oli 5,3 miljoonaa euroa. Analyytikot oli odottaneet liiketuloksen olevan 10,9 miljoonaa euroa ja vuonna 2022 vastaavalla ajanjaksolla liiketulos oli 2,9 miljoonaa euroa. Liiketulosta syntyi vuoden viimeisellä neljänneksellä 5,5 miljoonaa euroa liikevoittoprosentin heikentyessä 6,7 prosenttiin. Vuonna 2022 liikevoittoprosentti oli vielä 9,1 prosenttia. Kannattavuus on siis heikentynyt ja tämähän on siis melkein kolmanneksen purotus tässä liikevoittoprosentissa. Liikevaihtoa Gempowerilla kertyi Q4 82,8 miljoonaa euroa, kun viime vuoden liikevaihto oli vielä 37,8 miljoonaa euroa. Eli liikevaihtohan on vuoden aikana kasvanut todella paljon, mutta analyytikot ennusti liikevaihdoksi 97,2 miljoonaa euroa. Kempowerin tilauskertymä loppuvuonna oli 66,7 miljoonaa euroa, kun analyytikot oli ennustanut kertymän olevan 77,2 miljoonaa euroa. Kempower jäi siis liiketuloksen, liikevaihdon ja tilauskertymän osalta analyytikoiden odotuksista. Osinko ei ole tietenkään luvassa, eikä sitä oikeastaan varmaan kukaan nyt kasvuyhtiöltä odota. Asiat, mitkä ehkä tähän huonoon tulokseen on vaikuttaneet, on muun muassa, että asiakkaat on ajaneet alas varastotasojaan ja se, ettei Yhdysvalloissa ole tuettu niin paljon sähköautojen latausinfrastruktuurin rakentamista kuin mitä oli odotettu. Lisäksi tämä liikevoittomarginaali oli odotetusti aiempia vuosineljänneksiä alhaisemmalla tasolla, koska nämä kiinteät kulut oli kasvaneet, lisävarauksia oli tehty sekä Pohjois-Amerikan tehtaan ylösajosta on tullut sitten kuluja. Lyhyellä aikavälillä kasvuhankkeisiin liittyvien kiinteiden kustannusten odotetaan ylittävän liikevaihdon kasvun, mikä vaikuttaa sitten väkisinkin vuoden 2024 kannattavuuteen myös. Gempower arvioi liikevaihtonsa olevan vuonna 2024 360-410 miljoonaa euroa ilman valuuttakurssien vaikutuksia ja tämä operatiivisen liikevoittomarginaalin olevan 5-10 prosenttia. Lisäksi Gempower Q1-24 liikevaihdon odotetaan olevan yhtiön mukaan 51-56 miljoonaa euroa ja tämän operatiivisen liikevoittomarginaalin jäävän huomattavasti viime vuotta alemmaksi. Sähköajoneuvojen määrän kasvuluvut kertoo Kempowerin mukaan kuitenkin edelleen selkeästi positiivisesta pikalatausmarkkinan kehittymisestä. Power on lisäksi edelleen sitoutunut nopean ja kannattavan kasvun tavoitteluun, mikä nyt edelleen tälläkin arvostuksella on kyllä ihan pakollista. Vuonna 2024 yhtiö lisää panostuksiaan laajentuakseen päämarkkinoillaan, ja näihin panostuksiin kuuluu markkinaaktiviteettien vahvistaminen sekä kapasiteetin lisääminen Euroopassa mikä siis iskee väkisinkin tähän vuoden 2024 tulokseen, koska investoidaan. Kempower lanseeraa uudenlaista tuoteportfoliota ja niiden pitäisi sitten tulla markkinoille tässä piakoin. Voi olla siis, että asiakkaat on ehkä jäänyt jotenkin odottaa näitä uusia tuotteita ja ei välttämättä ehkä siksi osta tätä vanhenevaa mallistoa spekulaatiota, vaan toimialan kasvunäkymät on siis edelleen isossa kuvassa hyvät. Toki me ei voida ikinä tietää, että mikä Kempowerin osuus tästä kasvusta on, ja tämä kasvu väkisinkin maksaa Kempowerille. Vuonna 2023 pikalatausmarkkinoiden markkina oli kahden miljardin arvoinen ja vuoteen 2030 mennessä markkinan uskotaan olevan 14 miljardin arvoinen. Pitää muistaa, että vaikka Power on noussut tähän miljardiluokkaan, mikä on siis aivan valtava arvostustaso Suomen kokoisessa markkinassa, niin edelleen sijoituskohteena Power on kasvuyhtiö. Powerin osake on erittäin volatiili ja pienetkin pettymykset ja mahdollisesti positiiviset yllätykset voi liikuttaa osakekurssia ja paljon. Game Power on panostanut tällä hetkellä siis kasvuun ja uusiin tuotteisiin. Vaikka tämä kasvu on maksanut ja tulee maksaan edelleen ja kannattavuus kärsii niin pitkällä aikavälillä niin se kantanee hyvin hedelmää ja oikeastaan ei kauerilla ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin satsata siihen kasvu. Mä oon miettinyt itse. Powerin sijoittamista. Mä en ole vielä niin tehnyt, koska tälläkin hetkellä Kenpower edelleen arvostetaan miljardi 250 miljoonaan euroon. Ja mun mielestä se on aika paljon. Kenpowerin tavoitteena on meinaan 750 miljoonan euron liikevaihto ja operatiivinen liiketulosmarginaali vähintään 15 prosenttia pitkällä aikavälillä, vuoteen siis 28 mennessä. Eli 750 miljoonan euron liikevaihdolla tulisi noin 112,5 miljoonaa euroa liiketulosta. Jos me annetaan sille nyt Helsingin pörssin alhainen PE-luku keskiarvoksi vaikka 13, niin Kenpowerin arvo olisi hieman alle puolitoista miljardia euroa, eli noin 26 euroa per osake. Ja mun mielestäni tällä tavoitteella, eli jos saavutetaan 28 vuoteen mennessä 750 miljoonaa euroa liikevaihtoa ja tästä liiketulosmarginaali olisi 15 prosenttia, niin no, ei se mun mielestä Kenpowerin osake 24 vuonna ole edelleenkään mitenkään superhalpa. Mun mielestä siis kasvua pitäisi saada joko enemmän, mutta mä en oikein tiedä, että. Odottaako muut sijoittajat sitten Game Powerilta enemmän, mitä tämä yhtiö lupaa seuraavalle neljälle vuodelle ja mikä tämä niinku on, mitä varten te olette sijoittanut Game Powerin? mua kiinnostaisi todella paljon, mä oon todella paljon itse tätä miettinyt, mä oon pyöritellyt näitä lukuja. Ja Mua kiinnostaisi sijoittaa Kenpoweriin osin tunteella, mutta mä en ole vaan vielä saanut itselleni perusteltua ainakaan näillä yhtiön omilla luvuilla, että mitä varten siihen kannattaisi nyt sijoittaa. Yksi mahdollinen hypoteesi mulla on ollut, että mä sijoitan siihen ja tulee jotain positiivista uutisvirtaa, koska nähtävästi Kempaueria kumminkin tykätään ostaa. Ja jossain kohtaa mä sitten luovun, kun on tullut tarpeeksi positiivisia uutisia, koska nähtävästi monet muut arvostavat. Kempaueria ja näitä mahdollisia tulevia tuottoja korkeammalle kuin mitä mä arvostan, mutta mä todella mielelläni kuulisin, että mikä teidän tämä sijoituskeissi on tässä Powerissa ja onko tämä 22 euroa teistä ihan superhalpa, mun mielestä tämä ei ole edelleenkään superhalpa, mutta missaanko mä jotain, että katsotteko te muut vähän pidemmälle, 30 vuoteen, 35 vuoteen asti jopa, ja te näette, että silloin Kempa tulee olemaan ehkä vaikkapa Suomen isoin yritys, ei voi tietää. Vai onko teidän fokus vaikka siinä 28 vuodessa, ja te näette sen jotenkin eri tavalla, mitä, jotain mitä mä en näe siinä. Ja jos tulee hyviä ajatuksia, että mitä tässä voisi olla, niin voisin jopa itsekin ehkä harkita muutaman euron laittamista sitten loppujen lopuksi tähän osakkeeseen. Mutta Nähdään seuraavassa videossa. Tämä oli vähän tämmöinen ekstra video. Moi! Vuonna 2024 yhtiö lisää panostuksiaan laajentuakseen päämarkkinoille.